Tässä ei voisi olla yhtään huonompi valaistus. Peace. Moikka! Tässä videossa mä testaan tehdä itse jääkahvia, koska mä oon jääkahvin suurkuluttaja, joten tää on täydellinen idea mulle, koska mä säästän aivan hilkutisti rahaa, jos mä teen tätä itse. Säälisit sen vasta itse, kun sä oot tullut satoja euroja aislatteen. Espresso House juoma 5 €, jos mä juon joka päivä viikossa. Mä en tajua, mä oon aina ollut hyvä kertolaskuissa. Mä en tajua, miksi mä laggasin tohon, nyt mua hävettää, okei? Okay. Nää pillit on ollut meillä 3 vuotta, mä en oo ostanut näitä nyt. Safety motherfucking toothless. 35 €. Ja tää on siis mun oma kehittelemä. Mä yritin katsoa YouTubesta kaikki videot, että miten tehdä jääkahvia, mutta kaikissa käytettiin jotain ihmeaineita, niin mä olin silleen, okei, mä teen tän niin yksinkertaisesti kuin voi joku tehdä. Joten let's start. Ne, ketkä muistaa tän, niin on boss-ass bitches. Jos et muista, niin aloitetaan keittämällä ihan vaan basic kahvia. Ei, täällä on tää vanha suodatinpussi. Onko se päällä? Ja koska mä oon tämmönen basic... Ja koska mä oon tämmönen basic bitch, niin mä käytän tämmöstä mutia. Oh yeah! Sori tää kahvinkeitin. Tää pitää ihan sikakovaa ääntä. Aina kun tää kuuluu mun videoissa, niin jengi kysyy, että onks mun kahvinkeitin rikki. Se vaan on tämmönen. Antakaa se olulle. Mä kuulen vielä se ääni, kun se tippuu se kahvi. Otetaan joku 5 tähän väliin. Ei copyright, sori, ei voikaan. Mä voin laskea tätä maahan, kun tää on kuumea. Mulla on... No. Mä en tiedä paljon mun pitäis laittaa sitä tähän, kun tähän tulee kumminkin aika paljon maitoa. Niin laitetaan nyt silleen... Kun tää kahvi ei kumminkaan mitään super vahvaa. Onkohan toi liikaa? Ei mitään liikaa. Mitä tää meni yli tähän pöydälle? Aina joutuu kaiken tekemään itse. Missä mun kokki? Eikö ainakaan päästin kokin kesälomalle? Sitten kun kaikki käytti tähän niin kuin jotain siirappeja ja sun muita, niin mä olin vaan sille, miksi mun jääkaapissa olisi jotain karamellisiirappia? Niin tota, mä laitetaan kuule ihan kunnon sokruu tähän vaan. Mä laitan tätä sokeria aika paljon, koska karamella... Caramel ice latte on aika makeeta. Ja sit sekoitetaan. Tästä kuuluu niin ärsyttävä ääni. Nyt mä laitan tän 15 minuutiksi pakastimeen. Koska mä haluan, että tää niinku... jäähtyy nyt heti. Ootsä tosissasi, täällä on kärpänen? Mä vaihdoin kameraa, koska mulla loppu akku toisesta. Mä otin tän nyt jääkaapista pakastimesta. Ja tää on vieläkin vähän lämmin. Mutta mulla ei nyt ole aikaa venata. Joten toivottavasti nää hoitaa hommansa. Vaikka tää olisi kuin hyvää, mä en kerkeä juoda tätä. Koska mun pitää lähteä kohta. Miten tää jäi tänne sisälle? Oi saakeli. Siis tän piti olla vaan 15 minuuttia. Tän piti olla täällä vaan 15 minuuttia. Mutta tota, tää nyt varmaan on ollut joku 25 minuuttia. Mulla tuli kerran semmosen mukin mukana. Tämmönen pilli. Niin mä käytetään tätä. Mä laitan tänne sekaan vähän kuohukermaa. Vaikka nyt tää kuulostaa tosi tyhmältä. Mutta tota, koska tää on paljon paksumpaa. Niin mä laitan tätä ihan vähän. Ja sit mä laitan loput maitoon. Noin, ja sitten... Siii, miksi se näyttää tolta? Okei, tästä tuli ihan sikahaaleeta. Mä en uskalla maistaa tätä. Tää ei olekaan niin paha, mitä mä luulin. Tää on ihan älyttömän hyvää, mutta mä haluan testata tätä vielä karamellisiirapin kanssa. Karamellisiirap. Anyway, sen kanssa, että se on tehty vielä parempaa, koska siis tää on oikeesti hyvää. Nyt on seuraava päivä ja mulla on täällä lisätarvikkeita. Ja siis mä tein kaikki samalla tavalla, paitsi keitin vähän vahvempaa kahvia. Ja tota, laitetaan tähän maitoa. Tässä on nyt aika paljon tätä kahvia. Ja tässä ei ole siis lisättyä sokeria vielä. Mulla on vaahterasiirappia ja hunajaa. Mä maistan eka, miltä tää siirappi maistuu. Se maistuu aivan kuralta. Niin sitten en laita sitä tähän. Ja sitten laitetaan vaan hunajaa. Sä voit laittaa huutelta. Ja siis kun jotkut käytti jotain... Eikö tää nyt kaneli? En tiedä. Onks tää turvallista, jos mä vedän tätä tästä? Mitä se on? Vahteräsiirappia. Mä oon varma. Tää on makeeta! Eli siis, kyllä, tätä laitetaan. Mä en tiedä paljon tätä pitää laittaa. Ja mulla on siis sama pilli käytössä, älkää tulko sanoa mulle. Save the motherfucking turtles! Mä en käytä kertakäyttä pillejä.
Ja nää jäi jul... Nää jääpalat on sulannut jo tänne, kun tää oli vielä vähän lämmintä, kun mä otin tätä tuolta pakastimesta. Tää on ihan tahmea, omat pakintoja. Nyt on hyvä. No niin hyvä, nyt sä oot päin. Hugon juoma näyttää siis tältä. Mun mielestä se ei oo yhtään surullinen, mun mielestä se on just hyvä. Kello on nyt 2, mä aloitin joskus 12:15. Mun pitää laittaa tuota jääkaappiin kahvia tyyliin illalla ja sit aamulla voin tehdä vaan tälleen. Mutta siis vaahterasiirappi toimii. Et jos te käytte pikku K-marketissa, missä minä kävin, niin sieltä löytyy vaahterasiirappia. Joten tota, se on sit hyvä, koska ei normikaupassa löydy mitään karamellisoitua siirappia tai jotain tämmöistä, mitä kaikki käyttää niissä videoissa. Voin suositella, että tää on mun aamukahvi, kello on kyllä 2, mutta no can do. Joo, te voitte laittaa mulle vaikka Snapissa tai Instagramissa ehdotuksia, mitä te haluatte, kun testaan tehdä itse, koska mun mielestä kaikkea tämmöistä on hauska testaa itse, ja varsinkin, kun mä oon tämmönen tosi realistinen ihminen. Mä oon tämmönen realistinen tubettaja, ja mä en ala hienostele asioita, niin mä näytän, miten ne asiat on, niin sitten te saatte ihan rehellisen vastauksen. Mut hei, tässä oli tää video, toivottavasti tykkäsit. Me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian, se olisi moi moi! PS. Ensi lauantain video. Ei ensi lauantain, vaan sitä seuraava lauantain. Mulla on yllätysvieras. Kannattaa katsoa ja tilata kanava, että sä muistat tulla katsoa sen ja laittaa ilmoitukset päälle. Hey hey, what you know? Who's the frog in the well? Y'all know where to go. Stuck inside his prison cell. Bye bye, now you gone.